Joo, eli kävi Iitala Arto ja naudanlihan tuotanto. Tällä hetkellä omis nimis pyörittänyt 14 vuotta vissiin. Joo, eli meidän tilalla on lihakarjaa, kasvatetaan alusta loppuun. 500 päätä on tällä hetkellä. Joo, eli meillä viljellään ohrakaura ja vehenä. Kauraa ei yleensä ole paljon, mutta ei muita. Ohravehenä on pääasiallinen. 80 hehtaaria on viljelyksessä. Nurmella on saman verran. Sitten ostetaan märkänä viljaa. Joku 200-300 tonnia. Murskeviljan käyttö on aloitettu varmaankin sitten 2003. Jotta sitä on nyt kestänyt kohta 20 vuotta. No, kyllähän se tämä helppous on tässä kuitenkin se. Ja nopeuskin. Ja sitten puintiaika on huomattavasti paljon pitempi. Murskeviljaa käytetään noin 500 000 kiloa vuodena. Kosteusprosentit on siinä 15 ja 35 välistä. Että nytkin taas näyttää tänä vuonna, että on tosi kuivia nämä viimeiset. Säilöntäaineena käytetään happua. En muista, olisiko ikänä käytetty mitään muuta, että pelkästään se hapolla säilöt. No, murskeville ruokinnalla saadaan ainakin se kuivauskustannus pois. Ja ainakin tämä on appeessa on ainakin, ja se on tosi helppo käyttää sitten. Se on koko talven ruoka tuohon jauhetahan. Se on helppo kumminkin. Ei tarvitse murehtia sitten, ne on valmiina kasalla. Ne on toisen tilan kanssa ollut kaikki myllyt puoliksi ja sillä tonnisella pärjättiin hetkeen ja sitten tuli 2-tonninen valssimylly ja sillä pärjättiin ja nyt sitten päädyttiin tähän 40, että saataas tähän tehua tähän litistykseen. Ja koneet on kyllä kestänyt pääsääntöisesti tosi hyvin, jotta niin kuin miljoonia kiloja nyt kuitenkin pystyy aina sillä 2-tonnisellakin jauhettiin, niin ei siinä nyt ollut mitään ongelmia suurempia. Hyvin ne on pelannut.